Empiirinen koe. No niin, teemme testin. Ajamme Loppurissa banaanien kera. Katsotaan mitä tapahtuu. Hyvin menee. Mitään ei tapahdu. Ensimmäiset apinat näkyvissä. Kuka apina näkee? Toi ei nähnyt. Tuolla niitä on aika paljon. Ja tuolla. Ja kukaan ei näe mitään. No niin, moikka kaveri. Sillä tuli kissan päivä. Tuo kato. Heitänkö tän banaanin? Älä. Miksi? Ei kande oikeesti. Mä haluun heittää. Miksei mun banaanille kukaan tule? Eiköhän se alla. Kanne pois. No empiirinen koe päättyy.